Vantaan jalkapalloseura on lasten ja nuorten jalkapalloseura. Meitä on yli 1500 ja olemme melkein Suomen suurin jalkapalloseura. Meidän toiminta-alue on Länsi- ja Keski-Vantaa. Meillä on oma tekonurmikenttä, VJS-kenttä. Me harjoitellaan myös IS-stadionilla, Myyrmäki-hallissa ja Vantaan hiekkakentillä. Meillä on hommissa 6 tyyppiä, mutta puhutaan heistä myöhemmin. Meidän tavoitteena on olla Suomen paras kasvattajaseura. Loistava Leevi! Hyvä Joonas! Yes! Toiminta on innostavaa ja tavoitteena on, että urheilusta tulee osa elämää. Suomen parhaassa kasvattajaseurassa rakennetaan vahvaa itsetuntoa. Yes! Meidän seurassa kaikki on tärkeitä, ei vain parhaimmat tai kovaäänisimmät. Meidän seurassa on myös hyvä valmennuslinjaus. Meillä on tosi laaja valmentajakoulutusjärjestelmä. Meillä pidetään joukkuehenkeä supertärkeänä. Me toimitaan yhdessä ja tunteella. Meillä on 6 tyyppiä toissa VJS:ssä. Kaisu auttaa laskutus- ja joukkuejohtaja-asioissa. Peku auttaa vasta aloittaneita joukkueita. Komu auttaa niitä, jotka pyrkii huipulle. Velka koittaa tehdä päätöksiä ja pitää lankoja käsissä. Tommi ja Tomi valmentaa joukkueita ja auttaa pelaajia. Me tarjotaan jalkapalloa jokaiselle. Olit sitten pieni tai iso, lahjakas tai innokas, tyttö tai poika, hidas tai nopea, meillä on toimintaa sinulle. Meidän joukkue toimii vaan, jos vanhemmat ovat mukana vapaaehtoisina. Me tarvitaan lamppuja, joukkueenjohtajia, huoltajia ja taloudenhoitajia. Munkin äiti on Jojo ja kaverin isä on Valkku. Tuu mukaan, just sä voit mahdollistaa meille huippukokemuksiin. Mut heippa, mä lähden nyt treenaamaan.